Pitäisikö pikkusen nostaa päätä? Oikein vähän. Maukkaat klöntit tälle vähän sivuille. Maukkaat klöntit. Maukkaat. No hitto, tää muuten näyttää hyvältä tänne sammalla. Tämäkin on varmasti jonkun fetissi jossain päin. Joo. Joku japanilainen heti. Tehkää tällaisen täyspitkä. Joo. Ihana hirvi. Minä olen kuin Rebecca Romijn Stamos ryhmässä. Hyvä vertaus. Mulla on sulla vaihtokalsarit mukana. Ei tiedä. Ikinä näin useasti ja näin paljon kuvannut, kun joku haan nieroo munaansa. Ja mut kypärä onnistui hyvin, niin Joo. Tuntuu kestävän. Kyllä. ihan saakeli hieno homma, kun rupeataan putsaamaan tuota aluetta. Ollaan katsellaan. Siihen jää Aika askolaa pitää paljon.